Uusi liittokokouskausi on pyörähtänyt käyntiin ja viime 3-vuotiskausi perehdyimme ja keskityimme nimenomaan liiton talouden vakauttamiseen ja sen parantamiseen. Ja nyt tämä liittokokouskausi keskitytään nimenomaan järjestön kehittämiseen ja siihen me tarvitaan meitä kaikkia. Ja järjestön kehittäminen lähtee meistä jäsenistä, eli meidän seuroista, meidän piireistä ja sitten jokaisesta seurojen ja piirien jäsenestä, henkilöjäsenestä. Ja me yhdessä vaan voimme olla enemmän. Liiton uudessa strategiassa on yhteishenki nostettu hyvin vahvasti esiin ja avoimuus. Eli me yhdessä teemme asioita ja kehitämme järjestöä. Ja silloin tärkeää on se, että meidän hyvät mallit, meillä on paljon monissa seuroissa hyviä malleja, miten asioita tehdään, niin näitä kannattaa jakaa, näitä kannattaa avoimesti kehittää muidenkin ja ottaa niitä hyviä malleja sieltä, jotta me saamme sitten toimintaamme sisältöä ja kaikki jäsenet ja uudet jäsenet tulevat joukkoomme. Karjalaisuushan on elinvoimainen, meidän kanssa on hauska olla, meidän kanssa on paljon toimintaa, mutta näytetään se sitten kanssa muille. Meillä on vuosittain liitolla erilaisia teemoja ja tämän vuoden teema on karjalainen sanankäyttö. Kesäjuhlilla siitä saamme oivan annoksen juhlapuhujamme kautta ja samoin sitten myöskin tämän vuoden Pro Karelia mitalisti on Riitta Uosukainen, myös kesäjuhlien suojelija. Niin hän on varsinaisessa mittakaavassa kyllä suomalaista ja karjalaista sanankäyttöä tuonut valtakunnallisella kuin paikallisellakin tasolla. Haastellaan ja pakistaan kuulumiset, kun tavataan.